sanoin sitten meidän lääkärille, meinaa se yski semmoista, se rohis koko ajan. Ja se yskinä oli semmoista, että sillä oli röörit ihan täynnä. No ei tätä ollut kuin 4 päivää vasta. Mä ajattelin, että niin, ja tarkitaan sitten minun puolesteen. Kanelonia. Ei, kun mä teen kassunpurkuvideoa. Appelsiinin täysmehua. Se on sulla. No, kurkki ei ole täys, kun tämä hölskyy. Mutta se kassi hölskyy, ei siellä ole vatupassi. Aika hyvän näköisiä nämä on. Mitä? Arco Baleno, Italian Rainbow Pasta. Sitten tummia ja pyöreitä. Se on niin tämänä omia. Ostin itselleni niitä ihan ruumiin. Joo. Saat ihan itse avatakin. Sitten tätä tarvitaan. Ylikypsä palvikinkku. Joo. Tuskin pysyy kasas. No joo. Porukka noita. Ja viimeisenä parhain. Joo. Kunnon vessapaperi. Meillä on niin iso pylly. Meillä on niin iso pylly, että pienemmät pyyhkeet ei piisaa. Se on talouspaperi, mitä vessassa on loppumassa se rullaa. Nyt mua pidetään taas ihan tyhmänä. Mitä tulee vessapaperia? No ei oo vessapaperi, juu ei.